Moi, mä oon Lumi, mä oon 19-vuotias ja vähän itsestäni, että mä olin ennen aika ujo mun uskosta ja en oikein osannut kertoa ihmisille Jeesuksesta semmoisella ymmärrettävällä ja ystävällisellä tavalla. Ja mä halusin kouluttautua, että mä voisin oikeasti jakaa mun uskosta. Mut mä sit menin XC-kurssille ja siellä kouluttauduin ja pääsin kertoa evankeliumin mun ystäville. Ja mä oikeasti positiivisesti yllätyin, miten ne otti mut vastaan ja miten ne reagoi siihen. Ja sain tosi paljon rohkeutta ja itsevarmuutta. Ja mä halusin vaan rohkaista sua, että sä voisit jakaa sun omasta uskosta ja siitä, miten Jeesus on tehnyt sun elämässäsi. Ja ehkä mennä kouluttautumaan, jos on epävarma siitä, mitä sanoo. Koska mä olin just se ihminen, joka en tiennyt, mitä sanoa. Mut sitten mä sain työkalut siihen, mitä mä pystyn sanoa. Ja sit oikeasti pystyn keskustella ihmisten kanssa evankeliumista. Niin meillä tsekkaat noin xe.fi-sivut ja sieltä ajankohtaiset koulutukset.